Miten sä sen koet, että jos mä en nyt niinku valitse sua eteenpäin, tai siis sillä lailla jatkoon tai tälleen, niin voiko sun ottaa yhteyksiä myöhemmin? Tai mitä sä tavallaan koet sen semmoisen asian, että... Toi kuulosti siltä, että sä et halua mua jatkaa. Eikö se... Ja niin, että sä aion mua sit ottaa jatkoa, että kyllä mä nyt haluaisin jatkaa kumminkin, että... Mutta siis totta kai olisi kiva jatkaa, päästä niin kuin kokea tämä kokoomus. Kokoomus.